Viime jaksossa tapahtui tällaista. Joo, ei siinä paljon tapahtunutkaan, mutta se jatkuu siitä, mihin viime jaksossa niin jäätiin. Se on hiljaisuus! Mä luin lehdestä, että joku kuuluisa humpukkilääkäri herätti tyhmin poppameeskonstein sarjan päähenkilön kuolleesta. Sun lehtes on käristynyt. Vittuilija. Ja eiks toi oo mun maalaismarkkinoilta saava lehmä? Häh? Ai toi vai? Niin. Minä korjaan. Se oli sinun lehmäsi, vaan nyt se on mun mahtava mahtipontinen kannibaalikanttura Miss Mansikki. Hää? Eiks toi oo poika? No nyt se on tyttö. Millä perusteella? Koska se on pinkki. Sä et oo varmaan tarkistanut sen sukupuolta. En niin, koska mä perustelin sen väristä. Ei väri sitä kerro, mikä sukupuoli se on. Se ei ole poika, ja mä voin todistaa sen. No niin, nostapas koipäs, Miss Mansikki. Mitä? Ei oo mahdollista. Ottaakos päähän, mä kävikin mun pilsantuni hyvällä menestyksellä toisin kuin eräät. Nyt riitti. Mä rakitan sut siitä hyvästä, että sait mut tekeen noin. Ihan kuin se tuollaisella massalla saisit edes kaatumaan. Miten täs kävi näin? Mä aliarvioin Harrin nyrkkivoiman väärin. No, näyttää siltä lehmäseni, että mun pitää vaihtaa sun nimi Miss Mansikista Mr. Marjapuuroksi. Sä et oo varmaan tarkistanut sen sukupuolta. En niin, koska mä perustelin sen väristä, vittu. Sen vittu. Se ei ole poika, ja mä voin todistaa sen. Todista! Todistaankin.